Mä oon Allu moro. Tässä on hei, Mitja, mitä? Hei, otatko vähän liian tosissaan tänne? Miten niin liian tosissaan? Ei siinä lähde mitään höntyilemään. Siellä ei naiset kulje lyhyissä mekoissa eikä miehet ilman kaapuu. Se on maassa maan tavalla. No näköjään joo. Ollaan ihan valmiita, hei. Laukut on pakattu, mulla on passi takataskussa. Onko sulla? Se on täällä takakaavussa. Salam aleikum. Salam aleikum. Mä oon Kuusiston Mitja 21B. Hautamäen Aleksi 25, ollaan Tampereelta. Reissattu tänäkin kesänä jo vähän Espanjassa ja pitkin poikin. Ja hauskaa on ollut varsinkin sivusta katsojilla. Harmillisesti paljon ei ole tavaraa kameralla, mutta hoidetaan se homma kuntoon Dubaissa. Kyllä. Te kuvaatte, me esiinnytään, pidetään siitä huoli, että kaikilla on hauskaa. Teillä oli jotain kilpailuhommia siellä. Molemmat ollaan kilpailuhenkisiä jätkiä, joten lähdetään niihinkin juttuihin todella mielellään. Ja sanotaan vaikka näin, että niin ollaan yleensä lähdetty sen verran bohemilla meiningillä noihin reissailuihin, että voitte painaa vaikka one way tiketin, niin me hoidetaan ne hommat sit siellä päässä. Ja ei mitään. Kello on aika paljon täällä. Pari päivää aikaa osallistuu. Lähdettiin aika hätäisesti tekemään videoa, mutta ei se mitään. Ajatus on tärkein vai mitä? Kyllä. Kiitos mahdollisuudesta ja nähdään kentällä. Kyllä. Charipor, Suomi Pop. Katsotaan siellä. Kiitoksia. Kiitos.